nostaa ennätystä. Tälle hevoselle. Hevonen on City. Ja nyt hypättävä este, joka näkyy tuossa, on 63 senttiä. Ja 63 senttiä yli, no koitetaan vielä nostaa ennätystasoa. Ja nyt este on 80,5 senttiä. Ja taas tälle hevoselle uutta ennätystä, joka nykyisin on joku, en osaa edes sanoa, mutta jos tämä menee yli ja seuraava ei, niin se on sitten uusi ennätys. Eli 80,5 senttiäkin meni yli. Kokeillaan vielä tuonne viimeisen, joka on nyt noin 97 senttiä. Tässä siis yksi este, joka on 87 senttiä, eli 87 senttiä. Ja tälle hevoselle taas ennätystä. Hevonen on City. Ja saatatte huomata, itse en osannut, mutta täällä tuulee aika kauheasti. No, kokeillaan kohta uudestaan heti, kun olen saanut tuon pommin takaisin laitettua. Ja nyt on taas sitten nostettu takaisin 87 senttiin. Ja hyppään nyt tämän kahdesta eri suunnasta, niin kuin noin yleensäkin. Ja hevonen, piti. Selkä näksähti jotenkin vähän ikävästi, joten nyt ei taida tulla esteiden hyppimisestä mitään. No, kuitenkin Citylle laitetaan siis ennätykseksi 80,5 senttiä. Ja jos nyt sattuu olemaan niin, että katsoit tämän videon loppuun, niin pyytäisin, että ette oikein viitsisi haukkaa tätä, koska tämä video on vaivalla tehty. Onko sovittu? Hyvä, City kiittää.